mun paras kaveri sai mut koittamaan lolia. Ja sitten löysin yhdestä Facebook-ryhmästä, niin kuin, että oli tällainen tyttöryhmä. Ja näin, että siellä järjestetään turnauksia. Ja sitten se sai mut kiinnostamaan tästä kilpailemisesta. Ja viime elokuussa sitten vaihdoin PUBGiin. Aloitin sitä ensin pelaamaan vähän. Ja sitten kun se oli uusi genre, mitä en ollut aikaisemmin pelannut, just tää FPS-pelit, niin se kiehto. Eli oli paljon uutta oppimista ja sitten siirryin siihen. Mä opiskelen tällä hetkellä lääkäriksi Uumajassa Ruotsissa. Että pelaaminen on sellainen niin kuin harrastus mulle. Melkein aina nyt kun pelaan, niin sitten me ollaan kans striimi päällä. Ja siinä tulee kyllä enemmän kommentteja just ulkonäöstä, niin kuin kyvyistä. Se on kyllä aika arkipäivästä, mutta sen oppii sitten ottamaan. Mutta mitä mä en tiedä, mitä mä sanoisin. Sillain, että sitä, tai pitää tietenkin sanoa, että jos joku ei ole okei, että jos on jotain just vakavia juttuja esimerkiksi, että muutenhan ei tule tapahtumaan mitään niin muutosta. Ruotsissa esimerkiksi on järjestö nimeltä Female Legends, joka järjestää tytöille esimerkiksi peli-iltoja, turnauksia ja nyt viimeisimpänä Women's Esports League. Mä näen sen sellaisena ehkä askeleena, että ensin saadaan näiden naisten turnausten kautta enemmän tyttöjä kiinnostumaan pelaamisesta ja kilpailemisesta. Ja ehkä sitten me toimitaan niin kuin nuoremmille tytöille roolimalleina, että sitten saadaan sen mukaan lisää tyttöjä kilpailemaan. Ja sitten määränpään olisi se, että tytöt ja miehet tai miehet ja naiset sitten pelaa samoissa turnauksissa.